Ja ensin pitää ymmärtää, että datajälkiä on monenlaisia. On sellaisia teknisiä datajälkiä, minkä kontrollointi on oikeastaan aika vaikeaa. Sitten on sellaisia datajälkiä, mitkä syntyy ihan meidän normaalista internetin verkon käytöstä, sosiaalisen median käytöstä, sellaisia, mitä me itse päätetään. Niitä me voidaan helpommin kontrolloida. Jos miettii teknisiä datajälkien kontrollointia, niin se on hankalaa sen takia, että kaikilla laitteilla pitäisi olla uniikki identiteetti. Sitä ei voi kätkeä, piilottaa, väärentää. Sen takia on tarkoituksenmukaista, että niistä jää, niiden käytöstä jää tällainen jälki sinne verkkoon, vaikka ihan laskutustietoja varten tai muuta tämmöistä tietoa varten. Se, mitä voidaan tehdä, vaikka jos miettii ihan selailua ja miettii vaikka jonkun laitteen käyttöä, niin me voidaan hankkia jokin tällainen vaikka prepaid SIM-kortti ja tavallaan katkaista se kytkös sen laitteen identiteetin ja meidän henkilötietojemme välillä, koska se on tavallaan anonyymi se kortti ja se mahdollistaa sitten sitä kautta sen selailun. Toinen tapa on vaikka miettiä internet-selaimesta tämmöisen private-tilan käyttöä. Silloin se selain lähettää vähemmän meistä tietoa, mutta silti se lähettää kyllä sen teknisen identiteetin meistä. Kysymys on ennen kaikkea siitä, että voimmeko me estää sen laitteen teknisen identiteetin kytkemisen meihin. Ja tähän ei ole mitään uniikkia keinoa. Eri tahot, vaikka Googlekin, ovat hirveän eteviä yhdistelemään näitä tietoja. Ehkä yhteenveto voisi sanoa, että meidän kyky kontrolloida sitä teknistä datan jälkeä, rajoittaa sitä, niin ne on hyvin rajalliset, hyvin heikot. Sen sijaan meillä on kykyä kontrolloida sitä tarkoituksellista datan jälkeä, mitä me itsestään jätetään sinne verkkoon.